Nyt otetaan sitten vuoroon Valko-Venäjän ykkösvoimistelija Melitina Stanjuutta. Ja hän on siis MM-kisojen 4-ottelun pronssimitalisti. Ja kun katsotaan tuota viime vuoden EM-tulosluetteloa, niin keiloilla Stanjuutta otti pronssia. Hyvin kepeän ja varman näköistä on Melitinan voimistelu. Siinä pieni haku tuon heiton perään, mutta näppärästi hän siitä jatkoi. Hyvä, puhdas suoritus. Jotain pientä särmää kuitenkin ehkä jäi puuttumaan vielä tästä suorituksesta. Olisiko se sitten tuossa esittämisen ja vahvuuden puolella, sillä olen nähnyt Melitinalta vahvempiakin suorituksia. Tasevalle nauhasta vain 16.250. Stanjuutta saa keiloista 18 ja 4.50 parhaat pisteet tähän mennessä.